Noustaan, ystävät, kuulemaan päivän evankeliumia. Matteuksen evankeliumin 23 luvusta jakeet 1-12. Silloin Jeesus puhui väkijoukolle ja opetuslapsilleen. Hän sanoi, Mooseksen istuimella istuvat kirjanoppineet ja fariseukset. Sen tähden tehkää ja pitäkää kaikki, mitä he sanovat teille, mutta älkää tehkö heidän tekojensa mukaan, sillä he eivät itse tee niin kuin opettavat. He sitovat kokoon raskaita ja vaikeasti kannettavia taakkoja ja panevat ne ihmisten harteille, mutta itse he eivät tahdo niitä sormellakaan liikuttaa. He tekevät kaikki tekonsa sitä varten, että ihmiset katselisivat heitä. Raamattukoteloistaan he tekevät leveitä ja viittansa tupsuista suuria. He rakastavat kunniapaikkoja pidoissa ja etumaisia istuumia synagogissa ja pitävät siitä, että heitä tervehditään toreilla ja että ihmiset kutsuvat heitä rabbiksi. Mutta älkää te antako kutsua itseänne rabbiksi, sillä yksi on teidän opettajanne ja te olette kaikki veljiä. Älkää myöskään kutsuko itseänne ketään, isäksenne ketään maan päällä, sillä yksi on teidän isänne, hän, joka on taivaassa. Älkää antako kutsua itsenne mestareiksi, sillä yksi on teidän mestarinne, Kristus. Joka teistä on suurin, se olkoon teidän palvelijanne. Joka itsensä ylentää, se alennetaan, ja joka itsensä alentaa, se ylennetään. Tämä on pyhä evankeliumi. Amen. Nämä oli, mulla on varsinainen saarnan aihe on kyllä tästä epistolatekstistä, Jaakobin kirjeestä, joka on mulle tosi rakas monella tavalla, eikä ainoastaan sen takia, että tein siitä tämän niin sanotun graduni, eli maisterin lopputyöni, ja perehdyin siihen silloin sitten aika paljon, ja siitä tuli sitä kautta itselleni hyvin rakas. Mutta tästä sen verran tästä evankeliumitekstistä kuitenkin, että tässä käytetään rakkaussanaa, tätä fileosanaa, joka sitten viittaa semmoiseen inhimilliseen rakkauteen, ystävyyteen ja mikä ihmeellisintä, niin semmoiseen tiedon rakastamiseen. Ja sitten toisaalta Pietarin kirjeessä, kun käytetään, ja Johanneksen 12.25 käytetään näitä fileo- ja agape-rakkaussanoja, niin tämän agape-rakkauden, joka on siis Jumalan rakkautta, niin Pietarin kirjeessä 3.10 sanotaan näin, että joka rakastaa elämää, siis Kristuksen kanssa elämistä, josta tänään nyt on puhe, eli elämää ja yhteyttä hänen kanssaan, ja joka haluaa nähdä hyviä päiviä, niin hillitköön kielensä ja kieltäköön itsensä ja niin edespäin. Mutta joka sitten rakastaa tätä fileoelämää, mitä nämä fariseukset rakasti, eli ihmisten silmissä he olivat suuria, he tiesi paljon, ja raamattukotelot tehtiin suuriksi ja näyttäviksi, ja ne rukoili jopa 9 tuntia päivässä. Niillä oli 3 rukoustuntia päivässä, ja ne rukoili tunnin ennen ja tunnin jälkeen sen rukouksen, jotta niitä pidettäisiin sitten vanhurskautena. Mutta he teki sen takia, että he olisivat ihmisten silmissä jotain. Mutta tänään on kysymys siitä, että me saataisiin elää elävää yhteyttä Jumalan kanssa. Tämä aihe on mulla ollut muutaman viikon muutenkin sydämelläni, ja mietin, että me sekoitetaan lainteot ja uskonteot. Ja se johtuu varmaan siitä, että meidät luterilaiset on paljon opetettu siihen, että yksin uskosta, yksin armosta ja yksin Kristuksen tähden. Ja totta kai me allekirjoitetaan tämä kaikki. Mutta sitten meidän ongelmaksi tulee se, että miksi me joudutaan kamppailemaan koko ajan sen kanssa, että me tultaisiin hyväksytyksi Jumalan silmissä. Eli me ei ymmärretä sitä, että kun meidät on kerran pelastettu Jeesuksen Kristuksen veren tähden yksin armosta, niin se on lahja Jumalalta, niin kuin Jaakobin kirjeen 1. luvun 18 jae sanoo, me saadaan se lahjana häneltä. Se on Jumalan teko. Mutta sitten se, mitä tässä Jaakobin tekstissä painotetaan, niin on se, että sen jälkeen
sen uskon tulisi näkyä meidän elämässämme. Ei semmoista uskoa voi olla olemassakaan, joka ei näy uskovan elämästä. Ja sen Jumala vielä kaiken lisäksi koettelee. Jaakob sanoo siinä ensimmäisessä luvussaan, että riivaajatkin uskovat, että Jumala on yksi, ja vapisevat. Mutta ei se johda mihinkään uskon tekoihin niidenkään kohdalla. Ja se, mitä tämä evankeliumiteksti tähän kun yhdistetään, niin fariseuksilla oli tärkeintä, että heillä oli paljon tietoa ja ihmiset arvosti heitä. Ja heillä oli hyvä asema, ensimmäinen sija pidoissa ja sitten synagogan Jumalan palveluksissa ne oli käännetty niiden tuolit sinne yleisöön päin. Mutta Jaakob kehottaa meitä olemaan sanan tekijöitä, eikä pelkästään sen kuulijoita. Tämä ensimmäinen jae tässä on käännetty Kirkkoraamattu 9.2. Toteuttakaa sana tekoina, älkää pelkästään kuunnelko sitä, älkää pettäkö itseänne. Olen itse kääntänyt tämän näin, että syntykää sanan tekijöiksi, eikä vain kuuntelijoiksi antaen pettää itsenne. Ja minkä takia korostan sitä syntykää sanaa, johtuu siitä, että se on Jumalan teko. Se on Jumalan lahja, se on Jumalan työ, että meistä voi tulla sanan tekijöitä. Ja silloin me päästään tekemään niitä uskon tekoja, eikä lain tekoja. Ei niitä tekoja, että me tultaisiin hyväksytyksi Jumalan silmissä, vaan niitä tekoja, jotka Jumala aikaansaa meissä, kun me otetaan sana vastaan ja ojentaudutaan sen mukaisesti. Ja tämä on se, eli sana sisältää sen elämän. Ja sana on istutettu meihin Jumalan työn kautta ja lahjana. Se on kasteessa meille jo annettu. Se on lahjoitettu se siemen meille. Ja kun se on lahjoitettu se siemen, niin kuin sana sanoo, niin se sisältää myös ajatuksen siitä, että se tulisi kasvaa. Muutenhan, jos ei siemen kuole ja jos ei siihen tapahdu lämpöä ja kastelua ja valoa ja niin edespäin, niin ei se idä. Ja se itäminen tapahtuu Jumalan sanan kautta. Eli sanan tulisi toteutua uskossa meidän arjessamme, niin silloin se kasvaa. Ja tämä on se mielestäni se keihän kärki, että saako se vaikuttaa meidän elämässämme. No sitten tässä käytetään mielenkiintoista sanaa alkukielessä tästä itsensä pettämisestä. Tässä on semmoinen sana kuin paralogitso menoi. Ja se tarkoittaa itse asiassa väärien johtopäätösten tekemistä. Mutta siinä on semmoinen taustalla ajatuksena, että me ei voida pettää Jumalaa. Me voidaan pettää vain itseämme ja ihmisiä. Eli jos meidän sana ymmärtäminen perustuu pelkästään tietoon, niin kuin fariseuksella, niin silloin se johtaa itsepetokseen ja vääriin johtopäätöksiin Jumalasta. Me ei opita koskaan silloin tuntemaan Jumalaa. Me on Lyydian kanssa, kun luetaan iltaisin lasten raamattua ja sitten me luetaan välillä jotain Barbie-lehteä tai mitä nyt sitten sattuu häntä kiinnostamaan joku muu lehti. Ja sitten hän kysyi tässä multa toissa iltana, että minkä takia me sitten luetaan myöskin niin paljon tätä raamattua. Niin mä sanoin, että sen takia, että kun Jumala on sen meille antanut lahjana, että me opittaisiin hänet tuntemaan. Ja nyt sitten eilen hän sanoi, että me täytyy niin kuin lukea myöskin sitä, että me opitaan sitä Jumalaa tuntemaan. Että se ajatus siitä, että meidän täytyy ymmärtää, että okei, että Jumala on lahjoittanut meille raamatun, ja se on sitä varten, että meillä on tieto siitä, että siinä meille on lahjoitettu myös elämä ja Jumalan tunteminen. Se on riittävä tietomäärä. Mutta sen jälkeen alkaa elämä Jumalan yhteydessä. Ettei me tehdä vääriä johtopäätöksiä, että se riittää, kun me ollaan viisaita, meillä on paljon tietoa, vaan elämä Kristuksessa Jeesuksessa. Siinä on se juttu. Eli Jaakobi, se on tosi terävä kieleltään, ja tämä on ihan huippu kreikkaa, mitä hän kirjoittaa, tämä Raamatun Uuden testamentin hienointa kreikkaa, niin hän haastaa koko ajan meidät miettimään, että miten meidän elämämme on.
miten me suhtaudutaan sanaan, miten tunnetaanko me Jumalaa, otetaanko me vakavasti. Sitähän vertaa tämmöisiin riivaajiin ja muuhun, että niilläkin on tietoa, mutta niillä ei ole uskoa. Ne ei halua ottaa sitä vakavasti, eikä ne voi ottaa vakavasti. Eli onko meidän uskomme aitoa? Onko meidän Jumalan suhteemme elävä ja aito ja todellinen? Onko se totta? Onko me niin kuin hyvä olla uskovina, elää uskovina, vastaanottaa syntien anteeksiantaminen ja elää se todeksi joka päivä, luottaen siihen, että niin kuin Nehemiäkin, että en mä voi toimia vastoin Jumalan sanaa, vastustus jatkuu ja uhattiin tappaa ja kaikenlaista, mutta kun hän piti sanasta kiinni, niin loppu viimeksi kävi niin, että häntä siunattiin. Ja se työ menestyi ja Jumalan käsi oli hänen kanssaan. Jumalan käsi on meidän kanssa, kun me pidetään kiinni Jumalan sanasta. Eli kysymys on aitoudesta, kysymys on kuuliaisuuden teemasta ja uskon teoista, mitkä Jumala saa aikaiseksi sanan kautta. Ei me voida itse saada niitä aikaiseksi. Muuten me ollaan heti lain puolella. Aina kun me yritetään tehdä jotain Jumalalle tai siihen, että me ollaan jotain enemmän Jumalan silmissä, niin me ollaan heti lain puolella. Mutta Jeesus täytti sen lain. Tämä on se koko jutun juoni. Se on täyttänyt täydellisesti kaikki meidän teot ja tekemisemme ja lain. Ja silloin, kun me tämä ymmärretään ja oivalletaan ja uskalletaan tarttua tähän asiaan, niin silloin meidän elämämme saa aikaiseksi niitä uskon tekoja. Ja me tehdään niitä iloisina ymmärtäen, että ne on Jumalan aikaansaamia meidän elämässämme. Eikä me tehdä niitä ihmiselle. Tämä jae 23 on tässä, että 9.2. on käännetty näin, että se, joka kuulee sanan, mutta ei tee sen mukaan, on kuin mies, joka kuvastimesta katselee omien kasvojensa piirteitä. Ja mä käänsin tämän näin. Sillä jos joku kuuntelee sanaa, eikä toimi kuulemansa mukaan, jää hänelle luodun, alkuperäisen luomisensa, syntymisensä kasvot. Eli jos sana ei pääse vaikuttamaan meissä, niin me ollaan siinä vanhassa Aatamin luomuksessa, siinä kirotussa luomuksessa. Ja Jeesus tuli uudeksi Aadamiksi, uudeksi luomukseksi meissä. Se sana synnyttää ne uudet kasvot meille, jos me suostutaan siihen peiliin, eli sanaan katsomisen, antaa vaikuttaa meissä. Se on kysymys vapaaehtoisuudesta, halusta niin kuin antaa Jumalan tehdä meissä työtänsä. Monta kertaa kuulee, tänä päivänä puhutaan valinnasta. Ja me sekoitetaan, se on toinen asia, mikä me sekoitetaan, että me mukaan valittaisi Kristus, tai me valittaisi mahdollisuus pelastukseen. Mutta se on ihan höpö puuta heinää, sanoisin. Eli kysymys on siitä, että Jumala on valinnut meidät jo Kristuksessa, Jeesuksessa. Kysymys on antautumisesta, ei meidän valinnastamme. Kysymys on siitä, että avataanko me sydämemme ja sanotaan, että okei, mä haluan kulkea sun kanssa, mä haluan seurata sua. Ja siihen seudut vastaamaan ei tai juu. Ja sitten se saa aikaiseksi se elämä Jeesukseen rakastumalla ja yhteydessä niitä uskon tekoja, joita ei muuten tapahtuisi. Toi Kari, joka tuolla on mukana tässä palvelemassa myöskin tänään, niin hän meni Suomeen lomalle ja sitten häntä pyydettiin semmoisen tapahtumaan, kun kirkkopuistossa soi Porissa, niin liikenteen ohjaajaksi. Ja Kari sitten sanoi, että juu, että kyllä mä tulen. Kun mä ajattelin, että Kari olisi voinut miettiä, että no on tässä nyt kerta kaikkiaan 10 vuotta kohta kuljettu Ruotsissakin ja sanaa vähän opiskeltu, että mä voisin olla vaikka puhumassa siellä tapahtumassa. Mutta kun häntä pyydettiin, niin hän suostui. No mitä tapahtui? Se vartiointi, mikä hänen piti sitten olla mukana siinä, niin siinä olikin niin paljon porukkaa, että häntä ei siihen laitettukaan. Ja hän jäi sitten odottelemaan tyttärtään sinne tapahtumaan ja oli siinä jonkun teltan edessä, kun eräs uskon veli tuli sanoa, että tästä tulee tämmöisiä maahanmuuttajia kohta tähän, että voisitko sä tulla mukaan tuonne telttaan heidän kanssaan. Ja tilanne johti siihen, että Kari oli niiden kanssa ja opetti niille katekismusta ja ne kaikki halusivat avata sydämensä Jeesukselle. Nämä on niin kuin kysymys on Jumalan teoista. Kysymys on uskossa ojentautumisesta Jumalan tekojen suhteen.
ei lainteosta. Voiko me saataisiin Pyhän Hengen viisaus tähän asiaan, niin meillä tulisi rentous, meillä tulisi vapaus, meillä tulisi ilo ja riemu tehdä Jumalan tahdon mukaan. Muuten me kamppaillaan koko ajan, että mä oon langennut eilen katsomaan sarjaa telkkarista ja mulla on paha mieli ja mä en ole enää Jumalan lapsi ollenkaan ja mä oon menettänyt pelastuksen ja kaikkea tämmöistä. Me kamppaillaan koko ajan muuten lain kanssa, me kamppaillaan riittämättömyyden kanssa, sen kanssa me ei ole mitään Jumalan silmissä. No tämä on toisaalta Jaakobilta myös varoitusta. Hän kertoo, miten tulisi toimia ja paljastaa sitten, mihin Jumalan suunnitelmaan ja tahtoon kuuliaisuus johtaa. Ja sitten, mihin tottelemattomuus johtaa. Samasta tottelemattomuudestahan Jeesus puhuu vuorisaarnassa. Ja meillä on niin kuin riskinä kaikilla se, että me harjoitetaan fariseusten lailla uskonnollisuutta. Uskonto ja usko ja uskonnollisuus ovat aivan eri asioita. Usko ja elämä Kristuksessa on elävää yhteyttä elävän Jumalan kanssa. Uskonnollisuus on sitä, että me pestäisi todella jalkamme tuossa ovella. Ja joku voi kokea uskonnollisuutena sen, kun me noustaan Jumalan sanan edessä seisomaan. Olette vapaita myöskin istumaan, mutta minä nousen sen takia, että mulle sana on niin tärkeä, että mä koen, se on Jeesus Kristus, minä kunnioitan häntä ja haluan nousta. Se ei tee musta parempaa ihmistä, päinvastoin. Mutta jos sä koet hankalaksi nousta, niin istu. Jos sä oot vapaa istumaan, niin istu. Ei me saada olla uskonnollisia. Mutta itse koen tärkeäksi nousta Jumalan kasvojen eteen vastaanottamaan jotain, mitä hän haluaa tänään minulle antaa. Eli olla sellainen asenne, että mä oon sydän auki. Anna tulla vaan. Anna tulla niin kuin täydeltä laarilta koko siunaus. Mä haluan ottaa sen vastaan. Et silloin kun meillä on semmoinen asenne, niin Jumala haluaa myöskin antaa. Toki Jaakob taistelee tässä niitä vastaan, jotka väittää, että pelkkä tieto riittää. Että tekemisellä ei ole mitään merkitystä. Ja hän haastaa siihen ymmärrykseen, että jos ei se näy millään tavalla, niin voiko semmoista uskoa olla? Jos ihminen elää niin kuin pellossa ja maailmassa välittämättä yhtään mistään, niin eihän se voi olla aitoa se usko. Ja kyllä me siitä saadaan kiinni itsemme, mutta jos sä saat siitä kiinni itsesi, niin sä meet Jeesuksen eteen ja polvistut siihen ja sillä siistiä hän antaa anteeksi. Tämä itse asiassa tarkoittaa, tämä edellinen jakso tästä Jaakobin kirjeestä, siinä on semmoinen sana kuin präyes. Se on nöyryyttä, hiljaisuutta, Jumalan vastaanottamista. Tuolla Norjassa on semmoinen kuuluisa teos yhdessä kirkossa. En muista sen teoksen nimeä ja sitä meni eräs mies katsomaan. Tämä on ihan tosi tarina. Ja hän meni sen teoksen eteen ja katsoi sitä niin kuin alttaritaulua. Se on alttarille se taulu. Ja sanoi ääneen, siinä ei ollut oikein muita, niin sanoi ääneen, että no eihän tämä näytä yhtään miltään tämä teos. Vahtimestari kuuli hänen sanansa ja vahtimestari tuli siihen viereen ja sanoi, että polvistu ja katso sitä teosta. Sitten kun ihminen polvistui ja katsoi ylöspäin, niin näki Jeesuksen kasvot, ristiinnaulitun Jeesuksen Kristuksen kasvot. Mutta ei nähnyt, jos seisoi. Jumalan sanan vastaanottaminen vaatii polvistumista hänen eteensä, hiljaisuutta, nöyryyttä, halukkuutta ja pysähtymistä ja kärsivällisyyttä. Ja niitä hän kasvattaa meissä. Se on hengen hedelmä. Se on niin kuin sen nöyryyden kautta kohtaamista, miltä se peili näyttää, kun sä meet sen peilin eteen. Et mitä se peili näyttää? Ei se, mitä sä ajattelet. Ja se, että et sä olis tyyppi, joka kun sä oot ollut peilin edessä, eli Jumalan sanan puhuttelus, niin sä unohdat heti, että jaha, saman tien kun sä käännyt, niin elämä jatkuu ja sillä siisti. Ja nämä syntymäkasvot on uudesti syntymisen vastapari. Mä jätin sen takia tuohon oman käännökseen, niin se on niin tärkeä asia. Se työ on Jumalan ja se on lahjaa Jumalalta. Mennään vielä tuohon viimeiseen jakeeseen. 25, siinä sanotaan näin, mutta se, joka kiinnittää katseensa vapauden täydelliseen lakiin ja jää sen ääreen, ei unohda kuulemaansa, vaan tekee sen mukaisesti,
ja kerran hän on saava kiitoksen siitä, mitä tekee. Tämä oli siis 92. Oma käännökseni kuuluu näin. Joka kumartuu nähdäkseen, suluissa nöyrtyy, vapauden täydelliseen lakiin, pysyen kuulemassaan, eikä unohda kuulemaansa, vaan pysyy siinä ja tulee kuulemastaan autuaaksi. Siis Jaakob ei korosta tässä tekemisen autuutta, vaan kuulemisen tuomaa, vapauden täydellisen lain kuulemisen tuomaa autuutta. Siis Jumalan tahdon tekeminen on vapauden täydellinen laki. Kuulitteko te, mitä mä sanoin? Jumalan tahdon tekeminen on tämä vapauden täydellinen laki. Sinähän voit kuvitella olevas vapaa, kun sä teet mitä sä haluat. Mutta se on sen vapaan kiven vapautta, kun täältä pudotetaan, niin se putoaa tuohon lattialle. Mutta jos sä elät Jumalan täydellisessä vapaudessa, niin sä elät hänen suojeluksessaan, varjeluksessaan, siunauksessaan, ja kerran se siunaus johtaa taivaan kotiin. Se vaatii sen nöyrtymisen, mistä mä jo puhuin. Ja yksi asia tästä vielä. Eli tässä on semmoinen sana, joka kuulee, eikä ole muistamaton, eikä kuulematon. Jeesus huusi ristiltä, se on täytetty. Hän on vapauttaja, hän on lain täyttäjä. Ja me saadaan jättää kaikki se taakse, mikä elämässä on ollut ja tulevainenkin, kaikki semmoinen, mikä on Jumalan tahdon mukaista. Ja luottaa, että meidän synnit on anteeksi annettu. Se on evankeliumi, se on se vapauden täydellinen laki. Ja siinä on se voima, kun me eletään sen mukaan. Se perustuu vapaaehtoisuuteen eikä pakkoon. Mutta vain sen tekijästä tulee autuas. Siis mistä? Lainteoistako? Ei. Vaan hengenteosta meissä, lahjana. Se on kirjoitettu meidän sydämiin, Jeremia 31. Se on meissä lahjana. Sen pitää vaan saada kasvaa ja vaikuttaa. Ja silloin meidän elämässä ne kaksi tärkeintä sääntöä tulee todeksi. Me rakastetaan Jumalaa ja me rakastetaan lähimmäistä. Ja evankeliumista tulee se ohje meidän elämäämme. Ja se on jotain sellaista, mitä me ei voida itse synnyttää.